Vamo, täällä taas. Day 2, Gladiator. Ja niinku arvelin, mä olin joku 27. suurin stäkki, kun mä olin mun 2,1 miljoonalla, eli top 30 saa operoida 42 pp-läjällä. Ei oo paljon, mutta on paljon enemmän kuin monella muulla. Kohta mä näen paljon pelaajia jäljellä, mutta kyllä sen huomas. Yhdeltä kun loppui turnaus, niin olikohan mä vähän ennen kahta kämpillä ja sitten kolmen aikaa taisin saada unen päästä kiinni ja heräsin 8.30, eli 5.5 tuntia tuli unta. Se on tuttu homma näissä turnauspäivissä, että vähän tuo unen saaminen on haastavaa pelipäivän jälkeen, jos on niin kuin mennyt yhtään pidemmälle ja hyvin. Pörrää aivot kierroksilla vielä, kun joista kolaakin, kofeiiniinkin otti tossa, niin kyllä se heti vaikuttaa. Ja nyt se on taas tutuilla eväillä, eli vähän kofeiiniin naamariin ja katsotaan sitten kävellä muuten taululle. Nouseisimme 40 minuuttia levelit tänään. 757 pelaajaa on vissiin jäljellä, josta on oikea turnaus, mitä tauluun mä katon. Kyllä. 757. Kohta muuten selvii paljon voittajalle. 400 tonnia voittaja. Kyllä senkin kanssa elää, mutta kyllä mä kuvittelen, että se on ollut vähän enemmän, kun mun mielestä price pooli oli kuitenkin, mitäs se olikaan, onko se sitten 4.5 miljoonaa? Vai 5? No kuitenkin, ajattelen, että se olisi ollut niinku 600 000 ykkössiä. Mutta nyt pitää näytti pöytä. Availlut muutaman potin, mä oon nostanut pinon 2,1 miljoonasta 2,5 miljoonaa. Tulee UTG1 avaus. Pöydän stack leaderi 4 miljoonan pinolla. Avaa 130 jotain tuhatta. Mä kurkkaan rouvat. No minä kolepettaan 410. Muut kippaa takas hänelle. Hänen on SNK suitti. Hän maksaa. Floppi. 10-10-8 kahdella hertalla. No voitte arvata, että tästä tulee merkit menemään keskelle jo tavalla tai toisella. Hän liidaa 600 kiloa. No mua on helppo päätös. All in. Hän maksaa. Ja turni S, riveri S, GG, Gladiaattori, rahastin varmaan jonkun 1800-1700, en tiedä, kohtahan se selviää. No, siellä on tänään alkanut 10 tonni 500 Freezeout Texas Hold'em turnaus, niin enköhän mä sinne mene seuraavaksi, kunhan tästä vähän kasailen ajatuksia. Tosta toi jälkeen. Ärsytys on suuri. No niin, sit ollaan tonne 500 Freezeout Texo-turnauksessa. Sieltä tulee avaus 1100 ja flätti. Ja minä maksan kutoppista jätkä 8 suittari, ensimmäinen käsi mitä pelaa. 23 ja risat pinolla. PB maksaa. Floppi 876 Rainbow. Nyt en muista oliks tuu takavärinveto, todennäköisesti oli. 75 pinnan saumalla suurin piirtein. Aha, alle. Checkinä mulle. Mä lyön 2 tonnia. BP menee allin. Meniköhän se noin 18-17 000. Kaksi muuta kippaa. No mä tarkistan, että paljon hänen pinoon. Kelaan hetken, että no se on niin vetopeli heavy. Plus jos sillä on rattaet, niin on mun nyt vielä jotain autteja. No gamble, no chips, minä maksan. Ja hänellä on 10-8 pataa. Mun mielestä hänellä ei ollut takaaven väripetoa. Turni S. Riveri. 7. Splitattiin potti. Pentele. Sitten seuraava. Mulla on S. UTG plus 1 avaa 1500. Mä lyön 4 kiloon. Muut kippa. Hän ottaa. Floppi. Akka 10 pieni värinvedolla. Mulla ei oo pataa S. Eli sille jää AJ-pataa, KJ-pataa. Tällaiset jää hänen rangeensa vetopeleistä. No hän check, minä lyön 3. Hän ottaa. Turni, käytännön blankko. No 9 jätkät tuli maaliin ja 8 tuli turniin. Hän check, minä lyön 5 ja hän maksaa. Nonni, nyt alkaa olla kala ansassa. Riveri käytännön blankottaa, koska on Seppo. Kävelykeppi. Hän lyö, hän checkaa ja minä menen allin.
13 000 suurin piirtein. Hän menee noin minuutin tankkiin, kunnes hän kippaa. Harmin paikka. Tai sitten hän kippasi kaksi paria, mutta vaikea kuvitella. Toki näistä ei kyllä ikinä oikeasti tiedä, vaikka ne kippaat. Kyllä nämä niin tiukkaa osa näistä veivaa, että näin. Mutta nyt mua sitten joku 40 keilaa, 35. Sitten viimeinen hanska. Tulee kipattuna mulle butto, niin mä vaan S3 offarin 1300 BP maksaa. Floppi jätkä 4 ristinvedolla. Hän check, minä pieni 800, hän ottaa. Turni 7 menee check. Riveri 6. Hän lyö 3500, oiko 5000 suurin piirtein. Mua on keycard, risti S, eli mä viittaan todella paljon hänen ristinvedoista, jos hänen sellaisia oli. Ja jos hänen on jätkä tai joku muu valuehanska, niin onnea potista hänelle. Hän saa minulta merkkejä. No minä maksan, koska risti S. Hän saman tien tuhisee, että nothing, ja näyttää kuningas ja nainen ristiä. Eli merkit tänne. Mut joo, en ois maksanut ilman ristiä S:ää käytännössä ikinä tuota. Tai sit muistin olla taas joku AKAGU-tyylinen S-haipeli, millä voittaa sitten hänen risti S-vetonsa. Mutta S3 en maksa muita. Eli nyt tauolla. Käiköhän mulla 45 000, kun en nyt kattonut tarkemmin. No niin, tonne 500 teksu. Se tulee avaus 2 kiloa. Mä 3 bettaa AJ suitin buttonilta 5,5 kiloa. Hän ottaa. Floppi on average, koska on kuningas, rouva ja 10. Värinvero, mitä mulla ei oo. Hän check. Mä saisin siihen 4 kiloa. Ja ottaa. Mietiskelin vaan, että kunhan nyt ei parittaisi, että KQ-suittarit menee ohi. Rouvat mahdollisesti, kympit. No, turni. Risti rouva. Pädän. Vihu check. No, minä lyön siihen 6400. Hän ottaa pienen tankin jälkeen maksu. No, sit on vaan, että plankotan nyt riveri, niissä on soveet tähän näin. No, plankottaa riveri, joku pieni lisu. Hän check. Minä meen all in 26 000, joo, 34 000, ja taas sellainen minuutin tankki. Ja tuskaillen vastustaja kippaa. En tiedä, oliko joku AQ-suittari vai mitä siellä oli, että pääskö rouvasta muka irti, oli niin tuskaisen näköinen ilme. Mutta en tiedä. Mielenkiintoista olisi ollut nähdä hanska. No niin, sit tulee taattua laatua. Pärinä Tero vähän Red Bull Zero ottanut tossa, niin alkaa sitten vauhtia tulemaan. Avaan KT-suittarin utkista. 60 pp läjä maksaa jostain keskeltä. Mennään heads up. Floppi tekee mulle 60 pinnaa rojalista täyteen, eli herttä rouva, pari pientä, 4-5 ristiä taisi olla. No, otan siihen check. Vihu lyö 30 pinnaa suurin piirtein, hän lyö 2500, vähän yli 35 pinnaa. Sivas mä keksin näppäränä poikana, että no niin, ei muuta kuin pannaa check-reissua kehää, kun on niin mikkihiiriä, että sieltä ei pitäisi tulla niinku kaiket kylkeen millään, tai lisää, ei pitäisi tulla millään. Eli mä saan nähdä mun huipputakaven vedoilla turnin vähintään mun check-reissu. Mä saan 10 500, eli semmonen, että saadaan kaikki kurapaskat, mitä siitä löytyy, niin heittämään pois. Me kohtaa sen mun reissun jälkeen katseet, kun lava tansseis konsanaa ja vastustaja menee oolin. Onnea hänelle. Olisi kiva tietää, millä se liikkuu oolin tohon noin. Et se ei halua roikottaa mun bluffeja mukana. Toki nää on, se on varmaan top set. Koska minä avasin UTG:stä, niin rouvia ei voi kolempetata preflopia. Eikä se oo top set nutsit, että se menee kaiket sisään. No niin, lisää pärinäteron aatoksia. Mä vekasin nurkasta. Avaan 10-8 suitin kuto. Button maksaa, PP maksaa, 3V flopille. Floppi on nada, ei mitään. Jätkäni 6, se oli. Check. Turni, pata jatkaa oikein takavärinveto. Check. No minähän keksin siinä vaiheessa hyökätä 3 000 erokkaasti. Buttoni maksaa. BB kippa. Riveri 3, plankottaa. Tulee vaan suoran vedot maaliin. Potis on joku 15, niin minä keksin näppärästi lyödä 23 keilaa. 1,5 x siihen, niin että mä saan siitä kaiken kuran siivottua veke.
Hän ei mennykään Insta-mukkiin. Hän ottaa hero callin. Ups. Hän on A-guruutua. Harmi, että mulla ei oo niitä kymppejä tai ysejä, millä mä oisin voinut pelata saman linen. Tai kullit. Ei voi mitään. Mulle 50 keilaa jäi. Olisiko 48 tauolla. Eli stäkki on edelleen tuplattuna. Ja kiva on peli. Mulla on 40 pp:tä. Niin kun nyt nousee, niin mulla on 30 pp:tä. Niin kiva on pelata kyllä näitten kanssa. Tää on niin rehellistä peliä, että tää on kiva navigoida noita pikkupotteja. Aina välillä tulee vähän kasvatettu itse pärinät erona liikaa vauhtia. Mutta ei se mitään, ei se mitään. Väliin niitä menee, mutta tälleen niitä aina väliin niitä tuleekin. Pitäis vaan saada vähän jotain käsiä, niin sitten kun on tää imako kunnossa, niin saisi niinku maksimit. Mut, nyt mennään takas pelille. Mulla on 9 vihukojakki. Sieltähän se tulee. 10 bp:tä puski hän. No, sen jälkeen kun se KJ, 9 vastaa KJ, flippi teki loven mun stackiin, niin seuraava käsi. Mä oon jo valunut pieniä. Mä avaan 7, tulee flätti, sorstäkki menee SP:stä allin. Minä eristän siihen kaiket. Flättää ja ottaa, hänen on AQ. Ja floppaan kutarin ja turnii se kutari maaliin. Eli pojat vetää 2-altista splittiä ja se kesti, eli siitä takaisin peli pino. Sitten hävisin pari pientä pottia. Blindit söi, mä olin tippunut 50 kiloa. Mulla on PP vastaa SP. Mulla on kutospari. Hän reissaa SP:stä 3x. Mä menen allin. Hän maksaa. Ja nyt mennään punaisiin päin. Ja lipautellaan. Loppaa S-jätkä pieni eli kutarin. Turni Blanco ja riveri rouva. Eli siitä meni vihulle. Vihulle potti ja nyt mulle jäi sitten 2,5 bb:tä, kun meillä alkoi ruokatauko. Voi voi. No, käydään syömässä ja käydään tuuppaamassa. Mulla on pari kättä aikaa valita se spotti, mihin mä menen sisään. Ja tuskin on kummempia päivityksiä turnauksesta enää tulossa. Se on iloinen yllätys, jos tulee. Noni, nyt mä menen sitten tuuppaamaan mun 2,6 big blindia, mitä mulle jäi. Katsotaan kauanko tää leikki kestää. Kutos pari AK. Vielä hyvissä mun 2,5 pb:tä. Ui! Kitos pari. Agu. Oh my god, how can I lose this one? That's what I was thinking about. Oh, we know. Thanks again. Thanks. Ah, yeah. Master of flipping. Master of flipping, yeah. How much? Oli 3 flippiä putkeen himaa ja mulla oli nyt sitten 33 pp:tä sen jälkeen. Jahas, niin sitä vaan tuli spinnattu itsensä vielä rahakuplaa. 7 pelaajaa matkaa rahoille ja mulla on 16 pp:tä kun tauon jälkeen peli jatkuu. Pau pau pau, eli kippaamalla rahoille todennäköisesti pitäisi päästä varmasti. Jos tulee premiumi, niin totta kai mennään sisään. Että ei oteta 3 000 minikässiä väkisin. Mutta otetaan se tietysti, jos se on tarjolla. No, spinnattiin rahoille vielä tää stäkki ja pitäis päänsärkyä vastaan tapella vielä vähän reilu tunti. Aika kova hedari on tällä hetkellä päällä, johtuu varmaan sit kofeiinista, koitin tänään energiajuoman ja kolaa join, niin nyt iskee sitten illasta. Pöydän vauhtiveikko avaa Buttonilta 13. Mä otan jätkä 7 suitti. Floppi on jätkä korkea, jätkä 5-4, rainbow, check, handbet continuation 17. Mä check reissaan 37, koska hän on vauhdikas kaveri. Hän liikahtaa instant allin. No sitähän mä toivoin, mutta kyllä mä nyt siinä kävin sellaisen 7 sekunnin mietinnän, että halusis mä oikeasti tätä ja totesin, että tämä halusin ja maksan. Hän kääntää 6-7 ristiä. Turni Blanco ja riveri Blanco. Eli spinnattiin siis tosiaan stäkki rahoille.
ja spinnasin stackin kakkospäivälle. Parisen sataa pelaajaa taisi jäädä. Mulla on huomenna 20 pp:tä, kun peli jatkuu. Ja kello on nyt taas vähän yli 12, peli jatkuu 11 eli 11 tunnin päästä. Nyt mä painun suoraan Uberille ja nukkumaan. Jäi viime videos pääsin jäädä päivittämättä reissun tilanne. Eli edellinen päivitys näkyy tossa, oltiin miinus 2250. Sitten siihen otettiin 2 gladiaattoriammusta lisää, eli 2850 miinusta. Ja sitten siihen kun lisätään tämän päivän 1500 entry, eli ollaan 4300 miinuksella. Plussapuolta, tänään tuli gladiaattorista 1600. Ja nyt on rahastettu 3000 jotain tuosta. Eli tällä hetkellä tässä väsyneenä kun laskin päissäni kävellessä, niin taitaa olla muutaman satasen plussalla vähintään reissun pelit. Eli. Mutta huomenna voisi olla uusi sauma sitten. Parantaa skorea. Kakkospäivä ja paristaa pelaa jäljellä. 20 pp:llä operoi kyllä kivasti. Se oli tällainen video. Nyt väsynyt mies painuu pehkuihin ja nähdään huomenna. Moro!